Mua huolestuttaa se, että meillä on tällainen moraalinen romahdus tapahtunut Suomessa ulkomaalaispolitiikan ja maahanmuuttopolitiikan takia. Se on häpeä, ne on häväissyt ihmisyyden Suomessa. Mä olen Sunniva Drake, mä oon feministi, mä oon aktivisti, mä oon siis sellainen, joka heittäydyn puolustamaan ihmisyyttä, inhimillisyyttä. Hiljainen mä en ole. Mä en halua olla hiljainen, koska mua ahdistaa, jos ympärillä on hiljaisuus, joka ei ota kantaa. Eli mä oon kantaa ottava. 2020 tulee ole työvoimapula Suomessa. 150 000 ihmistä tarvitaan Suomeen tekemään töitä. Ja me heitetään ulos ihmisiä, jotka on työkykyisiä. Me estetään perheenyhdistämisiä. Tähän meidän ei tule suostua. Me tarvitaan nämä ihmiset nyt jo. Jos mä oon päässyt näin pitkälle, naisten pitää saada kokea sellainen voimantunne, myös fyysinen. Meillä on oikeus koskemattomuuteen, meillä on oikeus omaan kroppaamme, meillä on oikeus reviiriimme. Yläasteella pitää järjestää tytöille itsepuolustuskurssi. Me ei olla heikompia, me ei olla heikompi osapuoli. Meidän täytyy vain ymmärtää, missä meidän vahvuudet on. Siis poliitikkojen mantra on verotalas, verotalas, verotalas. Sellainen täytyy lopettaa. Ei me haluta veroja alas. Me tarvitaan progressiivinen kuntavero. Vastuullinen poliitikko puhuu verojen puolesta ja puhuu myös siitä, mitä me saadaan veroilla. Eli tämä on se juttu, joka musta on mokattu. Eli turvallinen Helsinki, sitähän me saadaan veroilla. Mä oon taistelija, siis oikeesti. Mulla on sellainen vahva tunne, että jos musta herää kauhu ja pelko ja hirvittää asiat, niin silloin musta löytyy taistelija. Mä olen aika kova pala. Eli